Moro moro, mun nimi on Juhan Heikkilä ja tää on mun day in the life. No nyt mä etsin itselleni tässä joku aamushortsit. Okei, olisiko nää? Vai? Mulla on vaihtoehto B. Ehkä mä menen ihan näin shortseen vaan, että noi on pikkasen liian nolot. Eiköhän anneta näin, että shortseen vaan mennä takaisin tonne mun kaappiin ihan tonne jonnekin piiloon. Missäsköhän mun lippi siellä? No on tossa. Ai niin, mä unohdin sitten, että meidän kameramies ei puhu siitä yhtään suomea tässä alussa. Tää on mun G. Armas Ruotsista. Shoutout hänelle. Follatkaa IG, se IG tulee jonnekin tänne tai tänne. Ja joo, eiköhän mennä alas ja hankitaan vähän breakfast. Okei, eli nyt me ollaan täällä mun keittiössä. Ja täältä löytyy meidän koira ja yllättäen se nimi on Halla. Se on kultaisen noutaja. Ja meikä tykkää skuuttaa, Halla tykkää syödä, että joo, meillä on vähän eri harrastukset, mutta et niin kauan kun tää äijä on fit, niin tää äijä saa kyllä syödä hyvin. Et. Juu, aletaan tekemään sitä breakfast. No niin, varmaan haluatte tietää, mitä me syödään aamiaiseksi. Joten meillä on tässä nyt molemmilla 3 paahta leipää. Sitten meillä on täytteinä kinkkua ja juustoa. Ja sitten meillä on myös kurkkua, tomaattia ja paprikaa. Ja sit hän juo maitoa ja mä juon kaakaoa, et joo, tälleen on hyvä aloittaa päivä tällaisen hyvällä aamupalalla. Today we're gonna do some hammers, but we're a bit late, so we need to catch up. No niin, nyt me ollaan syöty ja nyt me laitetaan tiskit tiskiin ja laitetaan nää kamat pois sit pöydältä, mennään pukemaan ja sit lähdetään parkille. Ja mä kerron tuolla ylhäällä, kun me puetaan minne parkille. Nähdään kohta. Joo, mä unohdin. Ennen pukemista mä pesen aina hampaat. Joo, nähdään kohta. Tosiaan, nyt kun on pesty hampaat, nyt on aika pukeutua. Joo, missäköhän ne mun vaatteet on? Ai niin. Nonni, nyt on puettu niin kuin näette. Joten nyt voidaan rupea lähteä parkille, joten nähdään ulko-ovella. No niin, nyt mä kerron mihin me mennään. Me lähdetään Terminal 360 skeittiparkkiin, joten nähdään Dösässä. Niin joo, nyt me ollaan melkein terminaalissa. On joku 500 metriä matkaa jäljellä ja me pysähdyttiin tuossa kaukassa ja otettiin jätskit. Joo, hyvä on. Nähdään siellä. Älkää ostakaan kuva jääköä. Käydään sään. Jätkö vähän suuhansa. Nyt puolen jääköissä on mun suuhansa. Tää on nyt kylmää. Mun mä hampaan ja koko suun rakku on täällä jääköä. Joo. Ei kannan rakkua jääköä. I have no idea what he said, but I think he's practicing for something else. Putting things in his mouth. No niin, nyt me saavuttiin tänne Terminaali Skateparkkiin ja ei kai muuta, mennään laittaa suojat päälle ja sit aloitetaan bängääminen. Et joo, nähdään kohta. No niin, nyt ollaan oltu täällä parkilla hetki ja nyt jos sit aika rupee vähän niinku, ei nyt ihan lämmittelemään, mut silleen niinku, ei lämmittely eikä bängereit silleen niinku siitä välistä. Mikä se olisi suomeksi? Ajamista. No ajamista, sano ajamista. Niin aloitetaan ajot. Nähdään. Good.
niin, tota, meitsi ja Armas saapu tänne jo varmaan joku ainakin 6 tuntia sitten, että me oltiin ihan loppu. Ja mä tein tossa pari lainia, nyt me mennään safkaan kiinalaiseen buffaan. Ja sit kun ollaan paskuttu kiinalainen buffe, niin sit tullaan tekemään vielä pari resiklippiä, koska mulla ei yksinkertaisesti ollut energiaa nyt. Pitää mennä vähän tankkaa, koska on tankattu, niin sit tulee bangereen. Et nähdään buffeessa. Yks buffe. Ei tarvi kuitenkin. Round one. Mis puolet? Yli puolet. Tässä voit sanoa jaustalle silleen. Tämä tuli video. No niin, ne ketkä tuntee mut tietää, että mä syön aina sushi warm upiksi. Joten nyt on aika rupea paiskaa tätä buffa. Round 2. Montu autosti. Tästä tulee joku video, kun se ajaa. Se on oven takana, se on kuollut. Round 3. Mä oon kyllä miettinyt, Juhani. Niin on. Hänjää. Äijä jätti ihan sikana sinne. Round 4. Ja tosiaan 4. kierros ja tää on jätskikierros, eli jälkipala, ja tässä on nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 palloa. No niin. Me pistetään tässä menoksi. Round 4. Itse asiassa... Round 4 done. Niin, elikäs nyt ollaan safkattu ja nyt me heidätään tähkiä tonne terminaaliin. Et nyt tehdään vähän resiklippereen ja sit katsotaan vähän, et mitä me keksitään jotain mukavaa vielä loppuun. Et juu, moro. Niin, elikäs tosiaan me ollaan saavuttu taas tänne terminaaliin. Ja nyt mä laitan tässä suojat päälle ja sit mennään tonne resiin. Ja sit hankitaan kunnon klippejä. Nähdään resissä. Deine Life. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa, mikä on subscribe suomeksi? Mikä se on suomeksi? Tilata. Muistakaa tilata tää kanava, likettää video ja mitä yleensä vielä sanotaan? Iskä peukku. Iskäkää peukku. Ja kommentoikaa alas, mitä videoita haluatte nähdä seuraavaksi.
ja mitä mieltä olitte tästä videosta. Joten nähdään ensi videossa. Moro!